Foreign Service Institute, Conversational Finnish, Unit 3, What would you like? Mitä saisi olla? Nouns, substantiiveja. Alkoholi. Alkupalat. Tuhkakuppi. Olut. Kalja. Veri. Leipä. Leipälautanen. Aamiainen. Voi. Voi astia. Piimä. Kakku. Kakkulapio. Laatikko. Suklaa. Sikari. Savuke. Tupakka. Kahvileipä. Kahvipannu. Pikkuleipä. Kerma. Kermaastia. Näkkileipä. Kuppi. Jälkiruoka. Päivällinen. Lääkäri. Juoma. Juominen. Kala. Ruoka. Haarukka. Paistinpannu. Lasi. Vieras. Silli. Pikkulämmin. Isäntä. Emäntä. Nälkä. Jää. Jäätelö. Mehu. Veitsi. Kansi. Lonkero. Maito. Ohukainen. Pannukakku. Kutsut. Pippuri. Piippu. Kannu. Lautanen. Tarjoiluvati. Peruna. Paisti. Kaulin. Kiire. Lanttu. Ruis. Salaattikulho. Suola. Voileipä. Kastikeastia. Kattila. Teevati. Ryyppy. Tupakointi. Vissyvesi. Liemikulho. Liemikauha. Lusikka. Vatsa. Sokeri. Sokeriastia. Illallinen. Lautasliina. Ruokalusikka. Tee. Teelusikka. Jano. Tupakka. Tarjotin. Vanilja. Käynti. Vesi. Verbs, verbejä. Jaksaa. Jäähtyä. Uskaltaa. Juoda. Syödä.
Kieltää. Osata. Haluta. Taitaa. Tarjota. Polttaa. Tupakoida. Kursailla. Riittää. Sopia. Ottaa. Maistaa. Maistua. Käyttää. Käydä. Haluta. Adjectives. Adjektiiveja. Allerginen. Kaunis. Parempi. Musta. Kylmä. Herkullinen. Vaikea. Kauhea. Kuiva. Erinomainen. Kuuma. Mielenkiintoinen. Jännä. Viimeinen. Kiva. Alkoholiton. Kylläinen. Jonkinlainen. Erikoinen. Lämmin. Adverbs and other particles. Adverbeja ja muita apusanoja. Vastaan. Vähän. Ensin. Lisää. Ei millään. Tietysti. Voi. Tai. Vai. Mieluummin. Että. Sitten. Pronouns, pronomineja. Ei mitään. This is the end of the word block. Hearing it one, dialogue A. Mitä saisi olla, rouva Virtanen? Saisinko kuivan martinin? Entä mitä te joisitte, herra Virtanen? No, jos teillä on kiniä. On, olkaa hyvä. Tässä on kinilonkero. Entä herra Butler, mitä haluaisitte? Saisinko jotain alkoholitonta juomaa? Jotain kylmää, vaikka vettä. Minulla on jano. Meillä olisi Coca-Colaa, Jaffaa ja vishyvettä. Lasi Jaffaa, kiitos. Ja vähän pikku lämpimiä, olkaa hyvä. Olkaa hyvä ja ottakaa, kahvi on pöydässä. Kiitos, kunhan Everstin rouva on ensin ottanut. Voi, älkää nyt kursailko, kahvi jäähtyy. Kiitos, minä en juo kahvia. Joisitteko sitten teetä? Kiitos, teetä mieluummin. Käytättekö sokeria ja kermaa? Kiitos sokeria, mutta en käytä kermaa. Niinkö? Minäkin juon kahvin mustana. Saanko tarjota pullaa? Oletteko maistanut voileipäkakkua? Kiitos, söin jo sitä. Se on oikein herkullista. Dialogue B. Scrambled sentences. Olkaa hyvä ja ottakaa. Kahvi on pöydässä. Kiitos, minä en juo kahvia. Joisitteko sitten teetä? Entä mitä te joisitte, herra Virtanen? Saisinko jotain alkoholitonta juomaa? Jotain kylmää, vaikka vettä. Minulla on jano. Meillä olisi Coca-Colaa, Jaffaa ja vishyvettä. Saanko tarjota pullaa? Oletteko maistanut voileipäkakkua?
Kiitos, kunhan Everstin rouva on ensin ottanut. Voi, älkää nyt kursailko, kahvi jäähtyy. Käytättekö sokeria ja kermaa? Kiitos sokeria, mutta en käytä kermaa. Niinkö? Minäkin juon kahvin mustana. Mitä saisi olla, rouva Virtanen? No, jos teillä on giniä. On, olkaa hyvä. Tässä on gini lonkero. Entä herra Butler, mitä haluaisitte? Saisinko kuivan Martinin? Dialogue C, scrambled sentences. Mitä saisi olla, rouva Virtanen? No, jos teillä on giniä. On, olkaa hyvä. Tässä on gini lonkero. Ja vähän pikku lämpimiä, olkaa hyvä. Entä mitä te joisitte, herra Virtanen? Saisinko jotain alkoholitonta juomaa? Jotain kylmää, vaikka vettä. Minulla on jano. Meillä olisi Coca-Colaa, Jaffaa ja vissyvettä. Lasi Jaffaa, kiitos. Entä herra Butler, mitä haluaisitte? Saisinko kuivan Martinin? Olkaa hyvä ja ottakaa. Kahvi on pöydässä. Kiitos, kunhan Everstin rouva on ensin ottanut. Voi, älkää nyt kursailko, kahvi jäähtyy. Käytättekö sokeria ja kermaa? Kiitos sokeria, mutta en käytä kermaa. Kiitos, minä en juo kahvia. Joisitteko sitten teetä? Kiitos, teetä mieluummin. Saanko tarjota pullaa? Oletteko maistanut voileipäkakkua? Kiitos, söin jo sitä. Se on oikein herkullista. Dialogue D. Number 1. Mitä saisi olla, herra Virtanen? Number 2. Mitä te joisitte, rouva Virtanen? Number 3. Saisinko jotain kylmää, vaikka vettä? Number 4. Lasi vissyvettä, kiitos. Number 5. Te on pöydässä. Number 6. Kiitos, minä en juo teetä. Number 7. Joisitteko mieluummin kahvia? Number 8. Saanko tarjota pikkulämpimiä? Number 9. Oletteko maistanut pullaa? Number 10. Kiitos. Söin jo sitä. Dialogue for repetition. What would you like? Mitä saisi olla? Cocktailkutsut. Sequence 1. Ensimmäinen jakso. Mitä saisi olla, rouva Virtanen? Saisinko kuivan Martinin?
Entä mitä te joisitte, herra Virtanen? No jos teillä on giniä. On, olkaa hyvä. Tässä on gini lonkero. Sequence 2. Toinen jakso. Entä herra Butler, mitä haluaisitte? Saisinko jotain alkoholitonta juomaa? Jotain kylmää, vaikka vettä. Minulla on jano. Meillä olisi Coca-Colaa, Jaffaa ja vissyvettä. Lasi Jaffaa, kiitos. Ja vähän pikku lämpimiä, olkaa hyvä. Dialogue for comprehension. Mitäs teille tulee, rouva Virtanen? Saisinko mä kuivan Martinin? Entäs mitä te joisitte, herra Virtanen? Onks teillä giniä? On, olkaa hyvä. Tässä on gini lonkero. Mitäs te haluaisitte, herra Butler? Saisinko mä jotain alkoholitonta juomaa, jotain kylmää, vaikka vettä? Mulla on jano. Meillä olisi Coca-Colaa, Jaffaa ja vissyvettä. Lasi Jaffaa, kiitos. Ja vähän pikkulämpimiä, olkaa hyvä. Variations for repetition. Mitä saisi olla? Mitä saa olla? Mitä haluaisitte? Mitä joisitte? Mitä ottaisitte? Mitä saisi olla? Saisinko jäitä lasiin? Saisinko kylmää vettä? Saisinko lasin mehua? Cartoons for repetition. Saako olla ryyppy? Kiitos, en käytä alkoholia. Kenellä on jano? Minulla on jano. Saisinko lasin vettä? Olkaa hyvä. Kiitos. Ei kestä. Dialogue for repetition. Kahvikutsut. Sequence 3. Kolmas jakso. Olkaa hyvä ja ottakaa. Kahvi on pöydässä. Kiitos, kunhan Eversten rouva on ensin ottanut. Voi älkää nyt kursailko. Kahvi jäähtyy. Sequence 4. Neljäs jakso. Kiitos, minä en juo kahvia. Joisitteko sitten teetä? Kiitos, teetä mieluummin. Sequence 5. Viides jakso. Käytättekö sokeria ja kermaa? Kiitos sokeria, mutta en käytä kermaa. Niinkö? Minäkin juon kahvin mustana. Sequence 6. Kuudes jakso. Saanko tarjota pullaa? Oletteko maistanut voileipäkakkua? Kiitos, söin sitä jo.
Se on oikein herkullista. Dialogue for comprehension. Olkaa hyvä ja ottakaa, kahvi on pöydässä. Kiitos, kun on evästerouvaan ensin ottanut. Voi älkää nyt kursailko, kahvi jäähtyy. Kiitos, mä en juo kahvia. Joisitteko te sitten teetä? Kiitos teetä mieluummin. Käytättekö te sokeria ja kermaa? Joo, sokeria, mutta mä en käytä kermaa. Niinkö? Mäkin juon kahvin mustana. Saanko mä tarjota pullaa? Ootteko te maistanut voileipäkakkua? Joo, mä söin sitä, jos se on oikein herkullista. Variations for repetition. Joisitteko kahvia vai teetä? Haluaisitteko kahvia vai teetä? Ottaisitteko kahvia vai teetä? Saisiko olla kahvia vai teetä? Kiitos, kahvia mieluummin. Käytättekö sokeria? Haluatteko sokeria? Otatteko sokeria? Saako olla kahvia? Kiitos, kyllä. Saisiko olla kahvia? Kiitos, ei. Cartoons for repetition. Tervetuloa kahville. Kiitos. Saako olla lisää? Puoli kuppia, kiitos. Kiitos, ei. Riittää jo. Kiitos kahvista. Ei kestä. Hearing it too. Dialogue A. Olkaa hyvä ja käykää pöytään. Ruoka on pöydässä. Voi, miten kaunis pöytä. Kiitos. Hauska, että pidätte siitä. Haluaisitteko maistaa silliä ja uusia perunoita? Kiitos, sehän kuulostaa hyvältä. Saako olla paistia ja lanttulaatikkoa? Paistia, kiitos, mutta ei lanttulaatikkoa. Se ei sovi vatsalleni. Entä haluaisitteko maistaa kotikalliaa? Mitä se on? Se on jonkinlaista olutta. Siinä ei ole alkoholia. No, jos nyt sitten vähän. No, miltä se maistuu? En osaa sanoa. Se maistuu aika erikoiselta. Kiitos ruuasta. Ei kestä, olkaa hyvä. Hauska, että piditte siitä. Saisinko polttaa? Totta kai. Tässä on tuhkakuppi. Me vain emme itse polta. Sitten on ehkä parempi, että minäkään en polta. Kaikin mokoomin, polttakaa vain. Dialogue B. Scrambled sentences. Olkaa hyvä ja käykää pöytään. Ruoka on pöydässä. Voi, miten kaunis pöytä. Kiitos, hauska, että pidätte siitä. Saako olla paistia ja lanttulaatikkoa? Kiitos, sehän kuulostaa hyvältä. No, miltä se maistuu? En osaa sanoa. Se maistuu aika erikoiselta. Entä haluaisitteko maistaa kotikalliaa? Mitä se on? Se on jonkinlaista olutta. Siinä ei ole alkoholia. Kiitos, sehän kuulostaa hyvältä. Saisinko polttaa? Kaikin mokomin, polttakaa vain. Totta kai, tässä on tuhkakuppi.
Me vain emme itse polta. Sitten on ehkä parempi, että minäkään en polta. This is the end of tape 1, unit 3. Conversational finish. Hearing it 2, dialogue C will continue on tape 2.